Moikka! Tällä kertaa mun vastaanotolle on tullut tämmönen 2-vuotias karkeakarvainen sterilisoimaton herttaneiti yhdessä omistajan kanssa. Ja aina kun koira tulee mun vastaanotolle, niin mä pyrin menemään sitä tonne pihalle vastaan. Joka kerta on sitten kyseessä ensikäynti tai se, että se koira on käynyt mun vastaanotolla jo useamman kerran. Se, että miksi mä haluan nähdä koiran pihalla, niin johtuu siitä, että toki varsinkin jos on ensimmäinen kerta, niin sit myös se, että mä tutustun siellä koiralla tai koiraan ja koira minuun, on paljon enemmän tilaa ja kiinnittää huomiota erilaisiin niin kuin koiran reaktioihin, miten se reagoi vieraaseen paikkaan, miten se tulee autosta ulos. Ja mun mielestä just varsinkin se autosta ulos tuleminen on semmoinen tärkeä havainto, että siinä näkee paljon siitä koirasta, sen olemuksesta ja luonteestakin monesti, kun koira tulee vieraaseen paikkaan. Toki nämä on tärkeitä asioita, mitä mä oon jo kysynyt asiakkaalta puhelimitse siinä vaiheessa, kun se on varannut mulle ensimmäisen kerran aikaa, niin kyselen jo koiran yleisestä niin kuin terveydentilasta ja luonteesta ja onko aikaisempaa hierontakokemusta, onko koiraa opetettu entuudestaan, menee kylkiasentoon, mitä koiran kanssa harrastetaan, onko sillä jotain omaa lajia, entä onko sille koiralle käynyt jotain tapaturmaa jossain kohtaa, mikä voisi olla tärkeä tieto sitten taas mulle siitä, että mitä mä mahdollisesti voin siinä palpaation avulla koirasta tai koiraa tutkimalla löytää. Se, että mihin mä kiinnitän koirahierojana tai tulevana koirahierojana huomiota siitä, että tosiaan kun se koira hyppää sieltä autosta ulos, niin sen karvan laatuun, miltä se sen yleinen olemus näyttää, onko sen ilme semmoinen terävä, minkälainen karvanlaatu on, miten se kantaa itse, miten se tulee sieltä autosta ulos, ne on tärkeitä havaintoja. Hyppääkö se omatoimisesti niin, että kaikilla 4 raajalla on yhtä paljon painoa vai se, että tuleeko se kolmijalkaisena autosta ulos vai onko se kenties niin, että se kieltäytyy hyppäämästä sieltä autosta kokonaan pois. No seuraavana yleensä sitten kun se koira on tullut sieltä autosta ulos, niin mä pyydän, että omistaja käyttää sen tarpeilla läheisessä mettässä ja sen jälkeen niin aloitetaan liikeanalyysillä. No hertasta me kuvattiin jo ne liikeanalyysit omistajan kanssa tuossa pihalla, mutta koska hertta on sen verran lyhytkarvainen ja ulkonainen kylmä ilma, niin jätettiin ne tarkempien analyysien ja havaintojen tekeminen sen takia tänne sisäolosuhteisiin. Mutta se, että yleisesti ottaen pyydän aina omistajaa, ja varsinkin ensikäynnillä, niin katsomaan liikkeet ja silleen, että omistaja näyttää mulle koiran kanssa liikkeet kaikissa askellajeissa, niin käynnissä, ravissa kuin laukassa, jos vaan mahdollista, liikkeelle lähdöt sekä sitten katsotaan omistajan niin akselin ympäri taivutukset niin, että omistaja tekee mun ohjauksessa tai näyttää niitä liikkeitä. Ja varsinkin on huomannut, että ravissa, että toki hertta on pienijalkainen ja se, että omistaja ei itse välttämättä ravaa, vaan se, että riittää, että kävelee reippaasti, niin silloin mäyräkoira ravaa jo, kun on pikkuset jalat. Niin yhtenä myös hyvänä, että jos tuntuu, että ei ehkä, tai itse olen kokonut, että hyvänä apuvälineenä itselle on se, että versus se, että juoksuttaa pelkästään suoralla tai liikuttaa omistajaa ja koiraa suoralla, niin on se, että pyytää koiraa menemään vastaavasti, kun näyttelykehässä mennään niin kolmiota, jolloin sitten näkee myös hyvin koiran sivuliikkeet eri puolilta. Liikkeitä analysoitaessa, niin kuin äsken tuossa hertallakin, kun pyysin niitä liikkeitä katsomaan, niin mä kiinnitän huomiota siihen, että miten se koira askeltaa. Askeltaako se normaalisti, onko varsinkin takajalat, rungon sisällä supussa, mikä voisi kertoa mulle siitä, että siellä on takapäässä kenties jotain lihaskireyksiä, varaako se koira jokaiselle tassulle tai raajalle yhtä paljon painoa, miten sitten siinä vaiheessa, kun pyydetään, että se pysähtyy liikkeessä välissä, kiinnitä huomiota siihen, että miten se koira asettelee ne tassut siinä vaiheessa ja onko siinä nähtävissä sitä, että se keventäisi jotain raajaa. Toki se, että ennen kuin se koira tulee vastaanotolle, kysyin jo että omistajan havaintoja, että onko omistaja itse kiinnittänyt siinä koirassa jotain huomiota, että olisi miettinyt, että kenties voisi olla jotain lihaskireyksiä, onko koira ontunut. Hyvänä tunnusmerkkinä voi käyttää sitä, että
että varsinkin jos on tai tunnusmerkkinä arviointimenetelmänä sitä, että kun pyytää koiraa liikuttaa ja epäilee vähän, että ontuuko se koira nyt jotain, niin jos se koira ontuu varsinkin takaraajoja, niin silloin se koira pyrkii keventämään sinne takaraajan kohdistuvaa painoa ja painaa päätä alaspäin. Kun sitten taas versus, että jos se koira ontuu etujalkaa syystä jos toisesta, niin sitten aina siinä vaiheessa, kun se koira astuu sille kipeälle jalalle, niin monesti se pompauttaa siinä vaiheessa sitä raajaa ja pää nousee hetkellisesti ylöspäin. Ontuman syy tulee aina selvittää, eikä koirahieroja koskaan tee diagnoosia, vaan se, että toki jos tulee epäilyksenä se, että on jotain ontumaa tai kiinnitä huomiota, niin totta kai pitää ensin selvittää, että onko siellä jotain haavaa. Ja monesti ei tarvitse olla iso vekki tai haava, varsinkin tämmöisillä metsästyskoiraroduilla, niin se voi olla, että se aiheuttaa ontuman. Ja tunnustellaan, että onko jotain lämpöeroja siinä raajassa nivelten seudulla, ja jos tuntuu, että ei oikein saa liikkeiden perusteella niin kuin selvyyttä siihen, mutta omistaja on sitä mieltä, että se selkeästi ontuu etu- tai takapäätä, niin sitten lähteä nivelten normaalien liikesuuntaisten tai suuntien mukaisesti niin käymään nivel kerrallaan läpi sitä ja selvittääkseen sitä syytä, että missä se problematiikka on. Mutta se, että kuten sanottu, koirahieroja ei koskaan diagnosoi, vaan se, että se ohjaa sitten tarvittaessa eteenpäin ja aina se ontuman syy pitää selvittää, että mikä sen aiheuttaa. No tosiaan liikkeitä arvioitaessa, samoin kuin se, että kun se koira tulee ulos sieltä autosta tuossa mun toimitilan pihalle, mä kiinnitän huomiota siihen selkälinjaan ja just tosiaan siihen koiran kokonaisvaltaiseen yleisolemukseen, että miten se liikkuu ja minkälainen suhde sillä on omistajan kanssa ja miten se suhtautuu sit varsinkin, kun se tulee vieraaseen ympäristöön ja mä oon sille koiralle monesti entuudestaan tuntematon. No hertan kohdalla asioita, mihin mä kiinnitin tuossa sen liikkeessä huomiota, oli se, että se menee toi takapää yhtään supussa ja varsinkin laukassa oli nähtävissä se, että se menee vähän semmoista pupuloikkamaista, mikä voisi kertoa mulle siitä, että siellä on takapäässä jotakin kireyksiä ja varsinkin toi vasemman jalan takajalan askellus jää selkeästi lyhkäisemmälle kuin ton oikein. No esitietojen perusteella hertta on terveystutkittu ja kuvattu selän ja lonkkien osalta ja sieltä ei ole löytynyt mitään poikkeavaa. Mäyräkoirilla haasteena varsinkin on pitkäselkäisyyden vuoksi, niin on paljon erilaisia selkäsairauksia sekä sitten voi tulla tapaturman seurauksena erilaisia loukkaantumisia, kun ne mennä viipottaa tuolla, riippuen vähän mitä niiden kanssa harrastetaan, mutta jos ne on metsästyskäytössä niin kuin herttakin, niin tuolla pusikossa, niin haavat ja pienet naarmut on hyvin yleisiä. Mutta se, että sitten useimmiten mä pyydän koiraa, että katsotaan ne taivutukset tarkemmin tuossa pihalla, mutta koska hertalla tuli kylmä, niin tultiin tänne sisälle jatkamaan sitten koiran tutkimista. Ja se, että mun tarkoitus on aina se, että mä kerron siinä vaiheessa, kun mä tutkin sitä koiraa, niin pyrin kertomaan myös omistajalle jo siinä vaiheessa niitä havaintoja, että mitä mä huomaan sitä ja tarkennan sitten samalla sitä, että onko omistaja kiinnittänyt itse samoihin asioihin kenties huomiota. Mutta se, että mitä mä haluaisin nähdä hertasta seuraavan, niin on vielä sen, että onko sillä jompikumpi puoli heikempi, miten se taipuu. Ja se, että jos nyt kyseessä olisi vieraskoira, niin en näin rohkeasti lähtisi koiraa tutkimaan, vaan lukisin sitä koiraa tarkemmin ja arvioisin sitä, että minkälainen se koira on, kertooko se eleistä, ilmeistä mulle jotain, että hei, että älä koske sinne. Ja aina kun koiraa tutkitaan, niin koiran pitäisi seisoa tasapainoisesti niin, että varsinkin takajalkojen kinnerkulmat on tasan. Ja se, että nyt kun koiraa lähdetään taivuttamaan ja kyseessä on varsinkin tämmöinen pienempi koira, niin mä voin tukea täältä vatsalinjan alta, lähtee viemään namia tänne, imuttamaan namia kohti lapaluuta. Ja niin, että se koira tekee, eikä niin, että mä teen koiran puolesta. Ja tässä yhtä lailla samanaikaisesti kaiken aikaa tutkia ja
kiinnittää huomiota sen koiran reaktioihin. Okei, täällä. Ja muistaa aina, että ennen kuin koiralle antaa navia, niin tärkeää kysyä omistajalta, että saako antaa navia. Ja se, että ennen kaikkea, että jos ne ei ole niitä koiran mukana olleita nameja, että eihän koira vaan ole allerginen jollekin vaikka viljoille, mitkä on koiralla tänä päivänä aika tyypillisiä. No, tää koira selkeästi jännittää nyt tätä taivuttamista. Hyvä. Hieno. Täällä. Jännityksen puolesta en pysty sanomaan tämän perusteella, että jompikumpi puoli olisi nyt Hertalla ollut semmoinen heikompi, parempi. Seuraavana kun tullaan tänne sisälle, mä yleensä käyn koko koiran läpi ja vähän silleen, että lähden tutustumaan samalla siihen koiraan, aloitan täältä päästä ja tässä mä vasta tunnustelen koiraa, käyn sen yläraajoista tassun kärkeen asti läpi. Kiinnitä huomiota siihen, että kun mä vien käsiä koiran kylkiä pitkin vaikka, että kipristääkö se ihoa, väistääkö se mun kosketusta, mitkä vois olla merkkiä ja kertoo mulle siitä, että siellä on kenties jotain lihaskireyksiä tai jotain problematiikkaa. Mutta tällaisella palpoinnilla mä en nyt tunne ainakaan täällä, että täällä olisi mitään lihaskireyksiä, kun siis lämpötilaeroja, eikä tää koira väistä sitä mun kosketusta millään lailla. No sit seuraavaksi, kun mä oon käynyt sen koiran läpi, mä yleensä lähden täältä pallon takaosasta käymään lihaksia läpi ja tunnustelemaan mahdollisia lihaskireyksiä. No, tällä koiralla ainakin toi kraniumin eli kallon takaosa niin tuntuisi, että tää on melkoisen kireähkö. Sitten aina varsinkin kun on ventovieras koira ja jos mennään tänne purentalihasten ja leukalihasten seudulle, niin kannattaa muistaa sit se oma turvallisuus. No, täällä tuntuisi oikean puolen niinku leukaluun seudulla pientä kireyttä. Ja koko ajan mä tarkkailen sitä, että kun mä tutkin koiraa, että miten se koira reagoi. Lisänä täällä oikealla puolella omotransversaariuksessa kireyksiä, eli mikä lähtee tuolta lapaluusta ja kiinnittyy sitten tonne atlakseen, on merkittävä etujalan liikuttaja, niin siellä on kireyksiä. Samoin molemminpuolisesti tällä koiralla niin hauislihasten seudulla, pinnalliset rintalihakset eli superficialis pectoralis ja syvemmät vatsalihakset profundus pectoralis tuntuu selkeästi olevan kireyksiä. Sitten tässä tää lapaluiden liittymäkohta. Tässä on ihan selkeä kireys. Sitten jos lähdetään täältä ylempääntä menemään, niin Hertalla varsinkin toi infraspinaattus eli alempi lapaluulihas molemminpuolisesti tosi kireähkön oloinen. Samoin hartialihakset siinä alapuolella, niissä molemminpuolisesti oikealla sekä vasemmalla puolella kireyksiä. Sitten mä menen tänne alemmas päin. Hyvä. Nousi seis. Nousi. Hetki vielä. Hyvä. Sitten mä lähden käymään näitä koiran selkälihaksia läpi, tunnustelen täältä. Ja selkeästi tuossa niin kuin lanneselän kohdalla niin on kireyksiä. Tuntuu molemminpuolisesti.
Sitten varsinkin täällä oikealla puolella tuo Sartoriuksen yläpää nousi ylös. Siinä niin tuntuu kireystä. Vasen puoli ihan ok. Sitten oikealla nousi ylös. Hyvä. Ja tässä kohtaa kannattaa sitten, jos on itselle vieras koira, niin tehdä sen omistajan kanssa yhteistyötä ja pyytää, että se omistaja on toki täällä pääpuolella, kun tutkii koiraa ihan sen oman turvallisuuden kannalta. Sitten molemminpuolisesti niin tuossa quadriceps femoriksen lateraalisella puolella kireyksiä. Mediaalipuoli sulempi. Samoin täällä oikealla puolella. Nousetaan ylös. Hyvä. Samoin täällä oikealla puolella niin bicep femoriksen eli kaksipäisen reisilihaksen seudulla, niin täällä on myös semmoset ihan kunnon kireydet, mitkä on tunnusteltavissa. Vasemmalla puolella gastrocnemius eli kaksoiskantalihaksen seudulla. Täällä selkeästi selkeä kireys. Ja sitten mä tunnustelen vielä täältä. Samoin vasemmalta puolelta grasiliksen seutu. Siellä selkeää kireyttä. Nousepaa. Hyvä. Elikkä tällaisilla havainnoilla mä lähtisin rakentamaan tälle koiralle nyt sitä suunnitelmaa. Ja se mitä mä yleensä haluan vielä koirista nähdä sen taivutuksen lisäksi, niin vähän, että miten niiden tasapaino on. Ja tasapainoa mä testaan koiralla sillä, että sama juttu niin kuin äskenkin tuossa tutkimisessa, että mä pyydän, että omistajaa ohjaamaan ja olemaan täällä pääpuolella koiran tukena. Ja se, että mä voin tukea taas koiraa täältä vatsalinjasta ja mä lähden nostelemaan jalka kerrallaan täältä ylös ja katon miten se koira reagoi. No tässä mä huomaan heti kun mä nostan vasenta takajalkaa, että koira rupeaa selkeästi niin kuin hakemaan tasapainoa. Eli siellä vasemmalla puolella selkeästi huonompi tasapaino kuin oikealla puolella. Varsinkin tuo vasemman takajalan seudulla. Ja sitten se mitä mä haluan aina testata koirasta vielä tässä kohtaa, niin on se ääreishermotus. Eli mä taivutan noita koiran takatassuja ja katon miten nopeasti se palauttaa ton tassun kärjen takaisin. Ja tässä on tärkeää huomioida se, että jos meillä on vaikka palveluskoirarotu, niin voi olla, että ne on monesti opetettu tai fiksoituneita siihen, että jos ne laitetaan johonkin asentoon, niin ne niin sanotusti tyytyy kohtaloonsa eikä kyseenalaista sitä, että mikä tämä homman nimi oli. No Hertalla nyt niin ei näkyisi, että oli ääreishermotuksissa mitään sanomista. Se palautti tosi nopeasti noin takatassut takaisin. Ja näiden pohjalta mä lähtisin sitten koiralle tekemään hierontasuunnitelmaa ja huomioon ottaen varsinkin koiran rodun ja se, että koira pallelee herkästi, niin voisin apuna käyttää jo lihasten lämmityksessä vaikka peittoa. Pyytää omistajaa ottaa mukaan jonkun koiran lämpöpeiton tai oman huovan. Se voi olla fliisipeitto vaikka ja laittaisin sen sitten jo lämmittämään sitä. Toinen on vaikka, jos koiralla on omia kauratyynyjä, lämpövesipulloja, niin
herpan tapauksessa varsinkin, niin laittaisin tonne jo niin kuin pitkien selkälihasten latissimus dorsin, iliokostaliksen ja näiden selkälihasten ylipäänsäkin, niin sinne jo lämpöä ennen kuin lähtisin niitä sitten käsittelemään. Ja ennen kaikkea myös tosi tärkeä kysymys, mitä unohdin äsken tuossa sanoa, niin se, että ohjata jo omistajaa ei mielellään niin kuin pariin tuntiin ennen, eikä myöskään jälkeen koiralle ruokaa. Sitten toki hieronnan jälkeen on tosi tärkeää huolehtia siitä koiran nesteytyksestä ja nesteiden juomisesta, että ne mahdolliset kuona-aineet lähtisivät sieltä poistumaan ja ohjeistaa omistajaa, että kuinka toimitaan sen hieronnan jälkeen. Ja varsinkin tämän rotusella koiralla on myös niin tosi tärkeää se, että koira pysyisi lämpöisenä, niin jos on vaikka jotain backon-trackin verkkolointa tai jotain muuta, niin voi suositella, että laittaa semmoisen päälle. Mut tästä me lähdettäisiin herpan kanssa aloittamaan hierontaa tällä kertaa.